Niin, tervetuloa Salohallen lehdistötilaisuuteen. Salo-Vilpas 80, Kataja Basket 75. Eli Vilppaalle 5 pisteen kotivoitto. Katajasta paikalla päävalmentaja Petri Virtanen, seuran legenda ja kapteeni, varakapteeni Tumppi Hirvonen. Aloitetaan Tumpin kanssa. Salo-reissut on ollut teille vähän hankalia. Mistä johtuu? No ei ole ikinä helppo paikka jo pelata. Totta kai vastusta on aina kova ja ongelmia on, mutta eka puolen aika oli meiltä aika heikko, jos voi sanoa, että ei ollut oikein. Minkä toki se on eka puolen aika myös tällä kokoonpanolla myös, että se täytyy se ymmärtää siinä, mutta ehkä se intensiteettikin oli huonoa siinä ja puolustus oli huonoa, ei sitä voi ihan silläkään selittää, mutta toka puolen aika näyttää siltä, että me haluttaisiin näyttää sinuun 40 minuuttia. No mihin peli ratkesi? Ratkisiko sen siihen ensimmäiseen puoleen aikaan? No se on paha sanoa, mutta siis ainakin isoin ero repesi siinä kohtaa, mutta kyllä se varmaan suurimman siinä ainakin ratkaisi ekan puolen aikaa, että siinä ei ollut sitä meidän oltu intensiteettiä, ei juostu kenttää, ei saatu oikein stoppeja ja levypalloja, oli vaikea hyökätäkin. Semmoinen oikeastaan klassinen kysymys, kansainvälisiä pelejä, Korisliigaa, niin minkälaista on pelaajan näkökulmasta nyt ollut suunnilleen tämä eka kuukausi, mitä tässä on mennyt Euroopan Cupia ja Korisliigaa sekaan? Onhan se ollut vähän erilaista arkea, että suht rankkaa matkustamista, mutta ihan kivaakin samalla, että saa uusia kokemuksia ja pitkiä matkoja hyvien äijien kanssa, mikä siinä nauttiessa. Jep, siinä se. Kiitos. Kiitos. Kiitos Tumppi. Jatketaan Petrin kanssa. Viime vuonna kun oltiin täällä, niin totesitte 10 tappiota putkeen, että täällä olisi joskus kiva voittaa. No ei tullut tänäänkään vielä. Ei tullut. Ei ole muutoksia viime vuotiseen tilanteeseen, siis positiivisessa suhteessa. Ensimmäinen puoliaika niin näkisin niin, että että me eilen harjoittelimme ensimmäistä kertaa tällä kokoonpanolla ja pyrittiin saamaan sitten niin kuin tiettyjä asioita sinne taktisessa mielessä sisään, niin se fokus meni liikaa sitten siihen, että mitenköhän tässä nyt pitikään tehdä tai mitenkä me oltiin eilen sovittu, että me tehdään tässä tilanteessa sen sijaan, että me oltaisiin pelattu intensiteetillä ja oltu läsnä niissä tilanteissa ja niin sanotusti vaistoilla pelattu, että se jäi niin kuin puuttuu ekalla puolella totaalisesti. Ja ei saatu niin sitä Vilppaan pallovyörytystä niin millään tavalla kuriin. Toisella puolella, kun lähdetään positiivisen kautta sitten, niin oli niin selkeä parannus jo siihen, että vaikkakin Vilpas sai aika paljon vieläkin vapaita heittopaikkoja, joita heitteli ohi, mutta joka tapauksessa oli kuitenkin niin parempi joukkuepuolustus ja se laitettiin niin tekemään pieniä juttuja niin joukkuekaveri eteen, että pystytään yhdessä puolustamaan. Murheen kryyninä, kuten tällä kaudella tähän asti käytännössä joka pelissä, niin levypallopelaaminen. Meidän Nike Sipandi käytännössä melkein lähestulkoon puolet meidän levypallosta, ei nyt ihan, mutta puolustuslevypallosta, se on niin kuin 5 miehen tehtävä ja me ei siihen tulla hirveästi apuja niin kuin tällä kokoonpanolla niin kuin kiloissa ja mitassa saamaan, että se pitää olla valmiina niin kuin menemään ja ehkä se reagointi on se kaikki oleellisin juttu, kun heitto lähtee, niin jokaisen jätkän pitää siihen sillä hetkellä reagoida. Ensimmäisen puolella pisti silmään ja heiton valinnat ei varmaan ollut ihan niin kuin coachin oppien mukaiset. Joo, ei tietenkään. Että sitten kun tämmöinen huonossa mielessä lumipalloefekti lähtee käyntiin, niin vaikka meillä isolla luki kopin seinällä, että tähän patience siellä, että toteutetaan asioita ensimmäisellä puolella varsinkin, niin se on ihan luonnollinen reaktio, että kun lähtee menemään päin seiniä, niin pyritään sitten henkilökohtaisella ratkaisulla sitä niin kuin korjaamaan. Ja siinä me otettiin sitten toisella puolella niin kuin askel parempaa. Lehdistö. Olette alkukaudesta heittänyt tosi paljon kolmosia luonnollisestakin syistä. Nyt tänään jonkin verran enemmän kakkosia kuin kolmosia, mutta jos ajatellaan pidemmässä juoksussa, niin minkälainen ajatus siitä teidän hyökkäyspelaamisesta siinä mielessä on niin kuin kakkosten ja kolmosten välinen suurin piirtein, miltä se voisi näyttää tällä porukalla? Niin joo, mehän ollaan tosiaan heitetty valtava määrä kolmosia tähän peliin asti ja nyt niin kuin huomataan, niin yhdellä pelalla saattaa olla valtava merkitys siihen heittojakaumaan ja nyt jos katsotaan tänään, niin tähän niin aika perinteinen heittojakauma ja mikä niin kuin pistää positiivisesti silmään, niin nyt me oltiin myös vapaa-heittoviivalla tänään paljon. Ja
Teemulle tuossa apuvalmentajalle sanoin pelin jälkeen, että ehkä tänään heitettiin taas liian vähän kolmosia. Että tämä on tämmöistä tasapainottelua sen suhteen. Totta kai siihen aina vaikuttaa merkittävällä tavalla vastustajan valinnat puolustuspäässä. Yes, ei muuta. Mulla oli se, että tuosta Lufiren debyytistä, niin ne asiat, joissa hän oli tänään huono, niin oli kuitenkin aika ymmärrettäviä, kun tiedetään, koska hän on tullut tuolle. Niin mulle jäi ainakin niin positiivinen kuva, että miten sulle Jäi erittäin positiivinen kuva ja mulla on niin hänestä persoonana niin tässä jäänyt semmoinen, niin että hän on vastaanottavainen ja haluaa niin päästä tähän sisään. Ja hän varmaan kärsi myös tänään siitä, että kun meillä ei ole rullausuhkaa tähän mennessä ollut kaudella, niin me ei myöskään osattu oikein sitten katsoa sitä rullausta, vaan etittiin niin enemmän kaarelta niitä muita optioita. Ja tämä on siis semmoinen asia, mihin me pystytään niin nopeasti reagoimaan ja pystytään näyttämään videota, että hei, katsotaan se, että tässä meillä onkin niin iso kohde nyt, mihin voi syöttää palloa, joka taas sitten avaa toivon mukaan peliä niin seuraaviin tilanteisiin kaarelta. jos puolustus roikkuu oikein pahasti, niin onko se enemmän vihreän valon heittää 2.3? Ainakin tänään hän otti vihreän valon itselleen yhden kerran. Tästä asiasta ei ehditty keskustella ennen ottelua, mutta voi olla, että tämä... Se yllätti, kyllä. Vielä viimeisenä se, että harkitteko vielä muutoksia joukkueessa ennen kuin näin? No kyllähän aina niin kuin se tilanne tietysti seurataan ja mietitään, että mikä voisi olla mahdollinen paras kokoonpano kohti kevättä. Eli toistaiseksi menemme näillä, mutta kuten urheilussa, niin asioita saattaa sitten myös välillä tapahtua nopealla aikataululla. Kiitoksia Pete. Kiitos. No niin, joukkueet vaihtuu paikalla Vilpas ja aloitetaan DeAndre Dismanista. Very important win. Definitely think it's a big win. I think they're a good team. I think any win against a cup team like that is always a great win. I think we played well for 20-25 minutes, but we do got to finish better. What about our rebounding today? Much better than it used to be. Definitely better, and it was an emphasis. We emphasized it before the game. We've been emphasizing it all week, and I think it came into the game. We rebounded well the whole first half, and I don't remember how it ended up, but I thought overall we did pretty well from the glass. We got 40, they got 31. What about your own game today? I got into it early. Got a few easy layups, a few opportunities. I felt like I had the advantage, so it got me going early, and I was able to keep that momentum going late into the game. You had to wrestle against a new guy. Yeah. He's definitely a big dude, big strong dude, heavy too. So it can take a toll on you a little bit when you fight with that and sprint the floor, but able to handle it. Press. That's all, thank you. Thank you. Ja viimeisenä Savolaisen Jussi. Eka kotivoitto, aloitetaan siitä. Millä evällä se tuli? Hyvä valmistautumisella ehdottomasti. Oli hyvä reeniviikko. Valmistauduttiin tai osoittautui, että valmistauduttiin oikein ja oikein hyvin ja oikeisiin setteihin ja oikeisiin asioihin. Niin kuin Katajan hyökkäyspelaamisesta, niin se näkyisi siinä ekapuolikkaan tosi hyvällä ilmeellä ja niinä asioina, mitä haluttiinkin ottaa pois. Millä tavalla te treenasitte levypallon pelaamista tällä viikolla? No siellä oli muutamia juttuja, mutta ehkä se on välttämättä niinkään se harjoite, vaan se, että sitä painotettiin. Et jokaisessa tilanteessa oli se sitten mikä vaan, mitä tehtiin, niin painotettiin sitä sulkemista ja painotettiin niin kuin sitä 5 pelaajan tärkeyttä siihen puolustuslevypalloon. Niin. Hienosti jätkät otti siitä kopin ja se niin kuin selvästi näki, että se kehittyi tuossa viikolla ja hienoa, että se siirtyi tähän matsiin. Varsinkin kun heitettiin niin kuin huonosti kolkinkaaren takaa, niin tuli kyllä ehdottomasti noin hyökkäysriparit, niin kuin että ollaan puhuttu puolustusripareista, mutta 16 hyökkäysriparia, niin ne oli tosi tärkeä myös ne. Sitten lehdistö. Teit merkittäviä muutoksia aloitusviisikkoon kaiken kaikkiaan, niin kysytään sitä kautta, että onko esimerkiksi treeneissä noussut jotain yksittäistä tai yksittäisiä viisikoita, jotka olisi niin erottautunut positiivisesti, tai onko se kuitenkin loppujen lopuksi niin, että tänään tosi tasaisesti peliaikaa 28 minuuttia suurin piirtein tosi monella, niin onko se loppujen lopuksi niin, että tämä on niin semmoinen toivejakaumakin? Niin, kyllähän toi niin kuin minuuttisarakkeet näyttää niin kuin sillä
sillä tavalla ihan ok, että ei niinku yliminuutteja kellekään ja kuitenkin varmasti jokainen pääsi jollain tasolla niinku jossain kohtaa rytmiin, ketä kentää kävi. Aloitusviisikkoon niin meidän mielestä se mätsäsi parhaiten tänään ja sitten me toivottiin niinku boostia penkiltä korin tekemiseen ja mikä varsinkin ekalla puoliskolla saatiin että olisiko ollut 20 pinnaa penkiltä. Niin, se toimisi tänään. Mikä sitten seuraavan pelin aloitus on, niin katsotaan sitä sitten. Ja syöttömenetyssuhde, se on tavallaan vähän ristiriitainenkin asia ollut tässä alkukaudella, että se on ollut hyvä kuitenkin loppujen lopuksi, vaikka on tuntunut, että pallo on jäänyt takamiesten käsiin ja näin poispäin. Tänään ihan tuossa lopussa nyt tuli pari menetystä lisää, mutta tänäänkin vaan 6 kaiken kaikkiaan, toki syöttöäkin vaan 11, mutta mitä sä niin sanot tässä mielessä teidän hyökkäyspelistä tässä niin alkukauden aikana? Niin, koko kauden on ollut tosi vähän menetyksiä, mikä tietenkin hieno asia. Mutta se on, niin kuin sanoit, vähän kaksipiippunen juttu, että se ehkä kertoo myös siitä, että se jää aika paljon käteen se pallo, niin kuin sanoit. Ja ei malteta tai edes lähdetä niin kuin hakemaan niitä syöttöketjuita ja ajoista tiettyjä kulmiin niin kuin syöttöjä, mitä ollaan kyllä käyty ettei niin kuin oikein malteta niitä antaa niin sitä kautta ne niin kuin jää syötöt saamat, mutta sitten taas toisaalta jää menetyksetkin saamat. Se mitä haluaisin tietenkin nähdä, niin olisi 20 syöttöä ja 25 syöttöä, mutta jos se jakauma on tommonen ja voitetaan matsi, niin olkoon niin, mutta edelleen muistuttaisin, että niinku heittopaikkoihin nähden kaaren takaa, että heitettiin 24% 29 yrityksestä, niin se myös söi aika paljon nyt syöttöä. Ja sitä kautta saatiin hyökkäysripareja, missä tehtiin 15 pinnaa, niin sekin varmaan söi jonkun osa siitä syötöstä. 1,5 kuukautta ollut pohdintoja DeAndre Dismanista, niin jotain positiivista hänestä nyt päivän peliesitys, mitä sä luonnehtisit? No mun mielestä voitti niinku sen matchupia, mikä hänellä siellä oli. Hyvä palloskriinipuolustus, hyvä puolustustyöskentely ylipäätänsä hyökkäyksessä niinku hyviä screenejä, hyviä rolleja, hyviä viimeistelyjä, sitä mitä hänellä niinku ollaan haluttukin. Ehdottomasti epäilemättä niin kauden paras peli ja niinku ihan selkeästi. Joo, mulla ei. Sen vielä viimeisenä puhuit siitä heittoprosentista täällä heittää kovasti, mutta näytti siltä, että näillä luodulla heittopaikoilla, mitä nyt loitte tässä pelissä, niin 80 pistettä oli aika vähän. Niin kuin mä sanoin, niin Se on varmaan aika rohkaiseva kuitenkin. no totta kai niin kuin, että jos sä katsot niin kuin kolkiheittoprosenttia, että se on 24, 7/29 ja peilaten siihen, että millaisia ne heittopaikat oli, sitä se varmaan tarkoitti. Niin. Ja silti 80 pinnaa, niin löydettiin se niin sanottu keino sitten, että ei osuttu tänään ja väitän, että ei me niin noin huonosti tulla heittää. Että jos me tommosia paikkoja saadaan luotua, niin mä oon kyllä ihan tyytyväinen, että mitä se sitten olisi ollut, että jos me oltaisiin heitetty normitason. Niin. Ja nyt heikot hetket, niin ehkä tuli, niin jäi lyhyiksi. Joo, et ei mitään älyttömiä niin scoring-raneja kaverille, että varsinkaan ekalla puoliskolla ei ollut mitään ja tossakin saatiin pidetty, isoin taisi olla 8-0 rani, niin ei mitään niin kuin hirveät kamaluut sen suhteen. Jäi vaikutelma, että vaikka 5 pinnan erä oli lopussa, niin oli kuitenkin parempi peli, mitä se 5 pinnan voitto antaisi ymmärtää. Joo, ehdottomasti, että toi nyt on jotain, mitä meidän täytyy tuo loppu oppia, niin pitäisi paketti kasassa. Mä sanoisin, että se oli semmoinen 10-15 pinnan voitto, niin kuin, tai tuntuisi siltä, mutta tietysti tulos näyttää 5 pinnaa ja niin se oli. Et vähän turhaan sähälettiin siinä lopussa, mutta niin kuin mä jätkellä tuossa kopissa sanoin, niin opitaan taas. Et ei olla tässäkään tilanteessa välttämättä oltu niin kuin vielä kertaakaan, niin taas niin kuin eteenpäin. Kiitos. Sitten illan tärkein kysymys. Voittopelin jälkeen Kanari ja pizza vai kebab? Rulla kebab päivä. Kiitos.